Kotkan kansallisen kaupunkipuiston pyöräilyreitti on raikas sekoitus merellistä kaupunkimaisemaa, vehreää jokiluontoa sekä Suomen puistopääkaupungin kauneimpia puistoja. Pyöräilyreitti alkaa Kotkan keskustasta, jossa voi vierailla jopa 10 erilaisessa kaupunkipuistossa ympäri Kotkan saarta. Puistoissa voi tutkia kotipuutarhojen kasveja ja yrttejä, nähdä upeita veistoksia, tutustua kaupungin historiaan tai istahtaa piknikille nauttimaan raikkaasta merituulesta. Merimaisemien jälkeen matka jatkuu Langinkosken luonnonsuojelualueelle, jonka ehdoton vierailukohde historiasta kiinnostuneelle on keisarillinen kalastusmaja. Koskialueen luonnosta voi nauttia helppokulkuisilla kävelyreiteillä, ja Kosken kuohunnan voi kuulla läheisten kahviloiden kesäterasseille saakka. Evästauon jälkeen poljetaan tutkimaan Ruotsinsalmen linnoituskaupungin jäänteitä, kun pyöräilyreitti ohittaa Kymilinnan maalinnoituksen. Epäsäännöllinen tähtimäinen muoto on sisähalkaisijaltaan lähes 0,5 kilometrin mittainen. Sunilan ja Karholan asuinalueella laajat nurmikot, vanhat hongat ja valkoiset rakennukset hallitsevat tämän legendaarisen arkkitehdin suunnittelemia kohteita. Suomen suurin ja vanhin yhtäjaksoisesti toiminut teollisuusyhteisö löytyy Karholan teollisuuspuistosta, jonka punaiset työläisasunnot on rakennettu heti teollisen toiminnan alkaessa. Paluumatkan ehdoton vierailukohde on Kymijoen varrella sijaitseva Karholan jokipuisto. Keskellä puistoa on kuvauksellinen lummenlampi, joka läheisyydessä on mukava nauttia jokiluonnosta ennen paluumatkalle lähtemistä. Tervetuloa Kotkan kansallisen kaupunkipuiston pyöräilyreitille!